Moi! Kiitos kun olette tulleet paikalle. Älä koske. Kiitos kun olette tulleet paikalle. Tää on tota vika, steenikeikka ikinä, huomenna Stadis vika. Kiitos kun tulitte. Pidetään tänään niin vitu hyvät bileet, ettei mitään järkeä. Näin! Sitten meillä on Turku-vahvistus, Mikko ja Makke Mestola. Turku vai trash, motherfuckers! Ja imami on Algeriast, mut meidän ei pidä sitä miettiä ollenkaan siinä hommassa. Otetaan rikaa. No. Aletaan hommi. Anna mennä. Rahan vastaan
Mä oon ollut Turussa monta kertaa ja oon ollut aika eeppistä joka vitun kerran, tiiätsä. Mä oon tullut ihan siipimaas himaa sinne nukkumaan. Ne. Hei, te osaatte tän. Anna mennä. Se, minkä ne aloitti, mä sen takaa, ettei itä unohda hakaa. Huume
mikä ku oot syntynyt itä. Miksi kaikki huumeet on suoraan laadista? Miksi ei niin voi reseptillä apteekista poistaa? Järjestäyty rikollisuus kasvaa ja ku poistaa. Eka puhta huumeet sivuun nakka mikä loistaa. Huumeemassit kääritas kun joku vitu hassa. Nekin massit pois pistää oman valtion kassa. Hinnat pysy korkee, itä mafia digga. Sama jengi huumerikollisuudes vitu vaikkaa. Kuka ottaa selvää, mistä kenkä purista. Ville itää pitäis ampuu, puukotaan ja puristaa. Let's kill them. Taivaalta Turku! Hei! Jou! Tää seuraava menee tytöille. Fuck.
Et ihan... Ihan kiva. Kale, olis mä? Ei vielä, se on. Paremmin. Fuck you! Turku nostaa parhaimmat pois meille.
Olisiko joku hyvä tyyppi, että olisi lavalla vähän aluttaa? Hei, tiedättekö, että aina mä kerron.